Goiás! Vamos para ela! Bila! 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 Sitä mistä sä nautit, voit olla varma, että elämä on kliffaa. Terve. Joo, tänään mennään. Äijä valmiina. Tänään on piru jännittävä päivä, mutta ennen sitä niin hypätään lentokoneesta. Let's go. Ja sit katsotaan myöhemmin, että mitä tänään tapahtuu. Moikka Ilari. Moi. Mikä meno? Siis hyvä. Mä en osaa suunnitella elämää hirveän pitkään, niin mä en jotenkin niin kuin ymmärrä, että hypätään korkeat. Et mä veikkaan, että voi vähän muuttua, kun ollaan yhä. Mutta... Se viimeistään sillä hetkellä, kun avataan ovi tuolla neljäs kilsassa. Niin... Mä veikkaan, että siinä kohtaa alkaa jännittää, mutta no. Toistaiseksi on enemmän sun innostunut fiilis. Asia. Millaiset odotukset? Odotukset on, että säilytään hengissä. Aivan varmasti ja sitten vähän muutakin tulee. Kyllä mä luotan sua. Nostaa koneeseen kohtaan ja jutellaan puolen välissä. Laittavaa. Pikkuhiljaa alkaa jännittää, kun kaverit on puhunut tässä. Lääkkeet unohtu ja lasit unohtu, mutta katsotaan mitä edes tulee. Näin, nähdään. Kolme ihan nopeat juttua ennen kuin hypätään. Yksi, kliffat tuli just uusi droppi www.cliffworld.com. Neljä erilaista lätsää, kahta eri väriä, Freebus leveä. Me tsekkaa, let's go! Kaksi. Teistä katsojista alle 30% oikeesti tilaa tätä kanavaa, joten pistää kanavatilaukseen, ei vie kuin sekunnin, ja minä kiitän nöyrästi. Pus pus. Kolme. Saadaanko me IG:n 10K vihdoin täyteen? Sieltä puuttuu nää 2K tilaa, joten laitetaan se 10K täyteen, se K näyttää niin hienolta. Nöyrä kiitos kaikille. Mä rakastan teitä, ja ei kun hyppäämään. Kuinka paljon sun läheisyyttä kaipaankaan. Vuosi oli itsestäänselvyys sulle. Nyt joudut kokemaan jollekin muulle. Virheet ja oma kokemus opettaa. Et tajunnut töitä ajoissa lopettaa. Sun jälkeen keskityvä rahaan. Nykyisen suhteessa on valmis vielä tahalla. Tuntuu hyvältä kuulla, miten sua kadottaa. Odotan sitä päivää, et tuot mun oveen. Juoksin halki pimeiden metsien, ajoin läpi yön sua etsien. Jatka matkaa tekosyytä keksien, aikaa kuluu ajatuksiin. Juoksin halki pimeiden metsien, ajoin läpi yön sua etsien. Jatka matkaa tekosyytä keksien, aikaa kuluu ajatuksiin eksyen. Kiitos. Siellä on käsi. Mikä meno? Siisteen kokemus, täytyy sanoa, ihan hullua. Yes. Sanattomaksi vetää. Asiaa. Kyllä me olitte lentävä. Oho. Pistä siihen. Tässä kohtaa mä haluan vaan sanoa, että toi hyppy oli legit sairainta, mitä voi tehdä. Eli jos joskus mietittää, että menisikö hyppää, niin lämpimät suositukset oikeasti. Iso kiitos Visulle ja Skydive Hämeelle, joiden ansiosta pääs mukaan tähän hyppyyn. Nöyrä kiitos ja eiköhän mennä Astonkillan peliin. No niin, sitten tullaan kotiin. Oli kyllä hulluinta, mitä on tullut ehkä tehtyä. Siis se oli niin siistiä, että mä en voi vieläkään sanoa mitään muuta, että se oli niin siistiä, mutta niin. Nyt kyllä väsyttää ollut hirveän pitkä päivä. Kello on yli 6 ja meni siellä alle ja ne. Mut video alussa mä sanoin, että tänään niinku siisti päivä, mutta hypätään nyt ensin. Niin nyt me pitää käydä nopeen. Nyt alkaa jännittää vai se peli? Nyt alkaa jännittää. Okay. Nyt mennään Astonkillan peliin. Tänään on Jare ja Ville Kalle pelaamassa ja tosiaan nyt käydään nopea aika suihkus ennen peliä. Näytää freshiltä sit yleisölle ja joo, ei voi muuta sanoa, että oli hullu. Vähän myöhäis, mutta oli niin pitkä ländi tuolla noin hypys ja käytiin hakemaan pelipäivän pasta nopea ja ollaan valmiita peliin. Mitkä miettii toki peli? Mä oikeesti jännittää vähän, tää on 5-5, mitä se oli?
Sit vielä Basun mietteet. Mua jännittää kyllä tää yhtä lailla kuin Iluuni. Tää jännittää enemmän kuin tota, se itse laskuvarjyppi, koska tänään on sarjan top 1 vastassa, joten hän alkaa puntti tutisee varmaan pienemmästäkin. Debyytti Jarella. Jare ja Ville kauden debyytöi tänään. Mm. Oli vielä tylsä hyppy, mutta tehdään pelistä viihdyttävää. Niin... Basu! Moro! Moro! Kliff! Moro! Mitkä minä teet pelistä? Juuri katsoa Gillan peli. Joo! Kumpi voittaa? No, arvatkaa, Gilla! Hilar pistätte hyökkäämään vihdoin oikeesti. Big time hype. Se tekee isoja, tekee tuhmia siellä. Tänään se on tuhma. Yksikään kaveri ei tuu kentältä hengissä pois. Ilu tekee 12 maalia tänään. Come on boys! Come on boys, let's go! Let's get it! Mikä rykmi? Äijä vastaanottaa. Pienet eliittisotilaat kävelee vastaan. Mitä? Mua huijatte! Te piti olla Tampereella. Me tultiin sittenkin. Hyvä. Ei voi olla. Äijä selvennä. Me tultiin. Oli kauan huono olo. Täällä on ollut ripaveli. Ei mitään. Oli kauan huono olo. Tää. Moro, moro, hei! Maalehtee. Joo, boys! Voit sä nyt toki auttaa mua? Auttaa? Kaikki jätti äijän roikkuun. Ei, mutta varajat roikkuu pahasti. Moro! Varjesta! Kentällä on? Äijä hommas paikka. Joo, ei päästy vetämään. Ei oo turhaa Arla Suomesta. Hieno maali. Kiitos, kiitos. Siis mitä täällä alkoi tapahtua? En mä tiedä, täällä on kunnon bile. Vamos! On se helppoa ja kivaa. Kaverit rupes kannattaa väärää joukkoa, että tuli maali heti. Tää pienenä! Hyvä! Come on, Kali! Come on, Kali! Vitu hyvä! Meillä on tälleen tapana matsin jälkeen huutaa. Jengi ehkä tietää semmoisen sanan kuin hala killa. Kun mä sanon hala, te huuatte killa 3 kertaa. Valmi? Joo. Killa! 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 Oikeesti, tää on lapsille, sellainen... Kerätkää sitä. Keskusmuisti. Niin. Muistaa ikuisesti tämän päivän. Tilatkaa Basu. Ja tilatkaa Cliffa. Ja tilatkaa... Ja Aston Killa. Oi jumala! Mä tuun YouTubeen! Onko terveisiä? Joo! Tilatkaa kanavaa! Hullu putis meihin mitään. Mun pitää pistää siinä. Hei, missä Arrasta Vitosen pelissä on näin paljon jengiä? Missä on tällainen meno? Ei oo monessa. Allas siipuu tosiaan tähän aikaan kiinni. Pitää vähän soveltaa. Voiton suihku.
Ei voi mitään, kun ei ole suihkuun, kun on CRC-kapolta. Ihan hullu fiilis, mä en tiedä. Tommos peli ei ole hetkeen kyllä ollut. Oli hieno päivä. Tänään oli hyvä päivä legit. Siis ymmärrättekö, se vapaapuoro tuosta lähtee tästä näin. Se oli niin siisti, holy. Oli kyllä niin siisti päivä, että täytyy mennä heti editoimaan nyt illaksi video, koska en mä tiedä. Tästä tulee jotenkin siisti video ehkä. Kiitti kun katsoit ja tilatkaa kanavaa ja tykätkää ja kaikkea. Moi moi! Me toisen puolelle.